Moikka ja tervetuloa kanavalle. Tänään asennetaankin sitten Pakun keittiötä ja mulla on apurina tällä kertaa Eetu täällä jeesimässä. Ja aikamoisia mittauksia ollaan tehty ja vähän ollaan sohlattukin ja saattu vähän päin helkuttiin, mutta sehän kuuluu vaan asiaan. Jotenka eiköhän pistää intro pyörimään ja tervetuloa messiin. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle. Seuraava kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tämä auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotenkaan ei muuta kuin lekka käteen tekemään autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Tosiaan mä suunnittelin, että mun 10 litran lämminvesivaraja tulisi tonne taakse, mutta ei muuten tuu. Ei varmaan mahdu. Tonne kolo. Liikutapa jääkaappi takaisin. Näinhän ne suunnitelmat taas meni uusiksi, kun mittapiirrepalvelujen tuli käymään. Jotenka ei muuta kuin mitta käteen ja ratkomaan ongelmia. Alkuperäisesti lämminvesivarren piti tulla jääkaapin taakse, kunnes seuraava asia tuli taas eteen. Joo, lukuisten mittauksen jälkeen tuli taas tyrittyä jotakin, mitä me ei oikein tajuta, mitä me ollaan tyritty. Me ollaan kumminkin niin monta mittausta tehty. Niin työnnetäänkin jääkaappi tonne niin syvään kuin pystyy, koska nyt tää on tämmönen tyhjä tila. Me siirretään tää tyhjä tila sittenkin tähän eteen kaapistoksi. Eli oikeastaan tulee itse asiassa parempi, koska nyt meiltä jää enemmän tätä etukaapistotilaa. Joo, aika tiukkaa mittaa taas. Mä unohdin, että vessanpyntty pitää vielä asentaa. Ja vessanpyntty sitten on tietenkin ilmastointireikä. Ai vitsi kun menee taas tiukaksi. Eikä me pystyäkään pistää jääkaappia tohon, koska vessanpyntty tulee tohon kohtaan, missä lähtee niinku tuolta takaa ilmastointi. Keittiön tasoksi valitsin sitten tammilevyn, jonka pinoitin Osmocolorin valkovahalla 2 kertaa, ja kun asensin levyn paikalle, pinoitin vielä 1 kerran sen, eli yhteensä 3 kertaa. Ja itse levy kiinnitettiin sitten kulmaraudalla pöydän runkoon. Tuli sitten tää keittolevy tähän, eli seuraavaksi mä teen sille sapunan, että mä saan upotettua se sinne oikealle kohti, että mä sohlaa taas vaihteeksi. Sitten kun täällä on vähän ehkä liian vähän tilaa, ettei tää upottunut kokonaan, sitten mä joudun tekemään tähän pienet listat vielä tähän ympärille, että se nousee sen verran ylös. Koska tämmöisenä tää ei mene katsastuksesta läpi, niin mä joudun integroimaan tän tohon. Noin, elikkä just liimasin nämä korkeat puut, mitkä mulla on tämmöiset pienet suikaleet, ne oli kyllä tummat, niin tänne sivulle kiinni ja seuraavaksi mä liintän tämän sitten levyn tähän massalla tohon kiinni, niin sit se pysyy siinä. Kuinkas muutenkaan taas? Elikkä seuraavaksi pitäisi kiinnittää lavuaariin. Siinä lavuaarissa on tämmöiset tilpehöörikiinnittimet, mitkä niinku naksautetaan tänne lavuaariin kiinni. No. Just niin. No, nyt se jäi siihen kiinni. Mutta kas. Ei tänne mitään kiristy. Mun tää tehdä jotkut tukipilarit tonne, millä se kiristyy, koska tossa on liian vähän staffia. Hei, ihme vuolemista ollut koko auto ja viimeisillä metreillä asti näköjään on pelkkää vuolemista. No, eiköhän poras seuraavaksi reijän tohon pöytään ja sit mä hinkutan tän jotenkin noilla kiristinpaaleilla paikalla. En kyllä tiedä vielä miten, mutta eikä se siitä sit selvii. Jotakin tukipuit varmaan. Noin ikkäis. Sitten on vihdoinkin saatu tää psykoosireikä tähän. Saattu oli pirskatin muista jyrsimys, koska täällä on tämmöset kiristinhommat, mitä mä tossa vähän aikaisemminkin jo kirosin, niin oli ärsyttävää saada niitä tuohon, koska se on semmonen milli tai 2 menee piloilleen, niin sit se kiinnike paistaa tuolta niinku täältä saumasta niin sanotusti. Sitten pitäisi pistää lavuaari seuraavaksi kiinni.
Nyt siellä on toi kosteussulku vedetty ja seuraavaksi pistän sinistä maalarin teippiin. Nimenomaan sinistä lähtee ihan pirun paljon paremmin irti ja eikä repele eikä kaikkea muut mitä se normaali valkoinen. Mutta täällä mä vedän tohon saumat tähän niin kun altaan viereen, että mä saan sen mustan silikonin sinne nätisti, ettei sitten ahdiste taas kun sotkee tuon pöydän. Sitten pistäänkin toi pesualas paikalle. Pyyhkästään tästä vähän sahauspölyt ekaa pois. Käytin lavuaarin tiivistämisen mustaa silikonia. Laitoin sekä pöytälvyyn että itse altaaseen pitkät norot. Altaan kiristämisen jälkeen käytin mietoa saippuavettä saumaan ja pyyhkisin ylimääräiset silikonit pois. Ja sen jälkeen poistin suojateipit. Tämän jälkeen olikin aika asentaa jääkaappi paikalleen. Rakensin tukitelineen, jotta jääkaappi pysyisi ajoin aikaa paikalla. Itse pääkiinnitys tuli jääkaapin eteen. Noin, sit se on jääkaappi paikalla. No ja keittiöpsyköösi sitten taas jatkuu. Elikkä mun tulee tämmöstä puulevyä tänne. Ja sitten tänne, kun sattuu sulla nurkissa, mä pistänkin oikeesti niinku oikeeta lattaa. Sitä tulee niin vähän, että eipä paljon tuu painoa. Tosin täällä on aina kaikkea vaan niin vähän, että aina mä perustelen, että ei tuu painoa, mutta täällä on sentään kuorma-auto, niin pitäisi jaksaa kannatella kuitenkin, että ei pitäisi olla painoreet vastaan. Liimaa ja näitä laattoja täältä, sitten näitä osalaattoista pois, että mä saatan elementin porattua tonne seinään kiinni. Menee paljon helpommin sitten se kiinnitys sinne. Ja tää koko vaneri sit kiinnittyy tonne niinku seinään ja tukipuihin kiinni, niin enpä usko, että sieltä tipahtaa irti. Ja tommonen tähän olisi tulossa seuraavaksi. Pitää vähän miettiä, miten tätä lähtee leikkaamaan ynnä muut, kun ei vittis kovinkaan monta puupalikkaa saa piloille, kun näitä on teoriassa vaan yksi ylimääräistä. Sitten mun tulee tosiaan tommonen musta lista tänne ympärille. Niin mun mielestä se pomppaa vähän paremmin sit tuolta esille koko hommasta. Tänne tulee vielä LED-valaistus tonne ylös. Joo, en oo koskaan koettanut 3 palikkaa saada yhtä aikaa. Ja sit kun nää on vielä kaikki epäsäännöllisiä kilikoli, sattuu, niin tästä ei tarvitsisi ottaa kuin sentti tosta pois, niin sit toi koko systeemi istuisi sinne paremmin. Nyt mä yritän pistää tänne vähän tukirimaa ynnä muut, että mä saisin lukittuna kaikki paikalle. Saat nähdä kui käy. Noin, nyt se alkaa pikkuhiljaa asettua, mutta onpas kyllä jäätävää hidasta hommaa. Tää on niin paljon pientä kulmaa, plus tää kun tää kaartuu, tuote kaartuu vielä lisää. Ja sit tuolta alkaa tulla tommoista pientä kivaa pikkusnäpräämistä. Sitten on tää ikkunan näprääminen ollut, niin tää on mennyt aika monta tuntia. Taas yllätti ajanmeno. Täällä pitäisi näprää toi kulma tohon, mutta joo. Ja mä en oo liimannut vielä mitään kiinni, kun mä en oo halunnut. Koska huomannut, että kaikki vähän liikkuu. Mä pidän ne mieluummin irti ja sit liimaan kaikki. Mä oon saanut kaikki palikat tehtyä. Sitten alkoi keittiökaapiston rakentaminen. Rungoksi tuli liimapuulevyä, joka maalattiin valkoiseksi.
Ja keittiökaapin ovet kävin hakemassa sitten Ikeasta. Ja ne kiinnitettiin runkoon niin sanotusti pienosaranoilla. Ja vielä netistä tilaamani kaasioset viimeistelivät ovet. Nyt se on pussi. Noi, oli se taas semmonen työmaa näidenkin kanssa. Elikkä tosiaan ruokakaapit. Nyt on noi jouset asennettu tänne. Noin. Kyllä asiat puuttuu ja vähän fiksailu ja vähän joutuu maalaamaan, kun oli niin vaikeat kolot, mutta perusrunko on nyt kasassa. Sitten alkaa olla keittiön viimeistelyä. Ja on täällä vielä paljon kaappirakentelua ja muut, mutta valaistuksen viimeistelyä. Just kiintää valokisko tuohon ja sitten tänne alas tulee kans toinen pieni valokisko tai ledit. Tää tehdään itse vähän noita listoja. Ja sitten me ryhitään ne seuraavaksi kiinni. No niin, testataanpas. Saatiin just tuohon äsken ruuvattu ja porattu ja... Tadeen! Ai, aika kivasti se pomppaa sieltä esille. Hyvä valo antaa. Nyt seuraavaksi pistetään tää toinen ledi nauha tonne kaappiin kiinni. Minkä valaistustahan noin ledit tohon antoi. Ihan jäätävä. Nyt kun tässä katsoo, niin ehkä jopa liikaakin. Koska nyt tää on niin kirkas, että tää ei oikein pomppaa enää toi tausta sieltä silleen esille, mitä mä halusin. Mut mieluummin liikaa valoa kuin liikaa vähän. Otetaanpas tosta pois, niin näyttää kun mun erotus on. Tollanen. Ja toi on vielä tommoista lediä, mikä oli 5600 vai olisiko ollut 6500 kelviniä. Tää on vielä CRI 91 Plus. Eli tarkoittaa sitä, että toistaa valkoista spektriä mahdollisimman hyvin. Eli kaikki värit näyttää paremmilta. Sen takia kun valkoinen sisältää kaikkea värisävyä, mitä ihminen näkee, niin mitä parempi valkoisen toisto on jossakin valossa, sitä luonnonvalollisempi se on, tai sanotaan, sitä enemmän näkyy värejä. Verrattuna, jos sä pistät jonkun ledin, missä on vaikka CRI 60 tai 70 jotakin niin kuin tosi huonoja, niin ne värit ei vaan hyppää sieltä samalla tavalla esille. Mutta tässä hyppää, mistä mä niin kuin juurikin dikkaan sen takia. Sama CRI:tä niin kuin yli 90 on nämä kattoledit. Ja kun katsoo kattoledejä, mä muistan, oliko ne eros kumminkin pikkasen tosta niinku valonauhasta, mikä tuolla on, niin tässä kun kattelee, niin huomaat, että niissä on pieni sävyero. Mut sehän ei paljon haittaa, ei sitä tässä kamerassa välttämättä näy, mutta niin kuin täällä livenä paikan päällä näkyy. Mut joo, vihdoinkin on keittiössä tarpeeksi valoa, aika siistiä taas. Tää pää on näyttänyt vähän tummalta, koska se on niin tummaa toi puu tuolla taustalla. Mutta ei se nyt enää niin överitummalta vaikuta, kun saatiin vähän valoa. Jes, seuraavaksi viimeistellään keittiö ja pistän kaapiovea tonne kiinni. Heti kun kaikki palat on vaan maalit kuivunut. Ei kun paloista on maalit kuivunut, niin päin. Sitten pitäisi alkaa ottaa keittiön alakaappia valmiiksi, jos särkee pää. Koska tää on ihan järkyttävä ahdas. Mä aion saada kumminkin siinä kaikki mahtumaan, mitä mä haluun. Mulla on 2 tämmöstä Ikean vetolaatikkoa tähän. Mut sitten täällä on onneksi kaikki vesitonkki, vesilukko. Vesilukko edes ja kaikkea muut ynnä muut vielä edessä. Jotenka tulee hirveä säätöä mittailu. Tietenkin mä olisin voinut ostaa rungon valmiiksi. Sitä mä miettisin monta kertaa. Mutta enpä ostanut. Koska mulla olisi sellainen tunne ollut, että siitä rungosta ei olisi kumminkaan jäänyt mitään jälkeä, kun sitä olisi joutunut niin paljon modaamaan. Toisaalta ei tääkään nyt mennyt ihan putkeen. Noin, pakkoa kun rakenteiden pitää muistaa, että on aina kannatusjoukkoja.
Keittiön alakaapien päätyyn sijoitin niin sanotusti ulkopöydän, josta pääsee myös vaihtamaan 16 litran juomavesikanisteriin. Levy on samaa tammilevyä, mitä keittiön pöydän päälevy. Ulkopuolelle maalasin kalustespreillä mustaksi ja lakkasin sen, jotta tulisi yhtenäinen vaikutelma keittiön kanssa. Pinnan vahasin samalla Osmokolorin puuvahalla, joka on tarkoitettu keittiön tasoihin. Väri oli valkotammi ja tein vahauksen 3 kertaa. Vahauksen kuivumista odotellessa oli hyvä aika viimeistellä keittiötä. Liimasin keittiökaapin yläoven peilin tuomaan pakuun lisää tilavuutta. Mukaan. Sitten olikin aika asentaa keittiön alakaappien ovet. Mieleeni juolahti monta kertaa vielä, että olisiko vaan pitänyt sittenkin ostaa valmiit rungot keittiöön. Joutuu taas kustomoida aika kovin tää keittiölaatikko. Jes, elikkä nyt saatiin asennettu tää tänne. Täällä oli kumminkin saranat edes. Mä joutuisin tommosen locker-kolon vielä tänne tekemään. Elikkä tää on tämmönen piilotettu laatikko tää tänne keittiöön, että saadaan vaikka syökikalut sinne, jos haluaa. Ja näin se keittiö sitten valmistus. Seuraavaksi sitten odotellaan, että päästään reissuun ja testaa oikeasti, miltä keittiö tuntuu sitten tuolla itse tien päällä ja reissulla. Mut kiitos kun tsekkasit video ja laitetaan toki kanava tilaukseen ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on ciao!